Jeps, ollaan täällä taas täällä Lempäälän Liiterin pihassa, eli Lidl. Toisin sanoen, siellä on se merkki, toi Lidl-merkki. Zoomataan sinne Lidl-merkkiin. Noi. Joo, me ollaan nyt täällä pihassa taas ja ollaan autohakureissulla ja Vähän rupee varmaan sataankin, tosiaan pieniä sadepisaroita ja harmaa taivas on kyllä. Tämä on Lempäälä City. Tosiaankin. Ja ollaan nyt tässä tällä Rover-autolla hakemassa. Mutta oman autoni joudun jättämään tuonne Kylmäkoskelle ajoautoksi. Ja nyt ollaan siellä hakemassa tosiaan autoa. Mut näin se menee sekin asia. Ei siinä mitään. Sateista on ja sen puoleen. Näin.